Terveiset Repovedeltä ja tervetuloa uuden videon pariin. On kuulkaa kovaa hommaa tälle lauantaina vapaapäivänä, niin herätä aamu 6:00 kellonsoittoon ja heti 6:30 startata 190 kilsa ajomatkalle. Mutta kai se oli ihan sen vaivan väärtiä, että pääsee taas päiväksi tonne seikkailemaan. Kello on nyt 9:23 ja just tulin tähän perille ja hyppäsin autosta ulos. Ja se, mitä tänään tapahtuu, niin tänään lähdetään YouTuben kovimman marssimiehen kanssa, eli Josun kanssa, niin päiväksi kävelemään Repovedelle. Ei juosta, ei hölkätä, ei marssita, käsittääkseni, vaan kävellään, retkeillään. Mennään rauhassa, mutta mennään pitkään. Tarkoitus mennä siis ihan koko valoisa aika ja ehkä pikkasen pimeätäkin. Matkalla varmaan pysähytään johonkin grillaa ja muutenkin pidellään taukoja, nautiskellaan, mutta luvassa siis pitkä retkeilyn ja kävelyn täyteinen päivä. Nyt mä oottelen tässä vielä semmoisen puoli tuntia, että taistelupari pääsee paikalle. Sitten vaihdellaan varmaan vähän varusteita, tai siis vaihdetaankin, en aio lähteä villapaidassa liikkeelle. Vaihan vaatteita ja lyön repun selkään, niin sitten me lähdetään. Ja täytyy tähän alkuun vielä pohjustaa sen verran, että tästä voi tulla mielenkiintoinen päivä ja video, sillä me molemmat aiotaan kuvata tänään mun käsityksen mukaan. Eli kumpikin aikoo tehdä täältä YouTube-videon, niin jos haluatte nähdä tästä retkestä vähän eri version, tai siis kun haluatte nähdä, niin tuo kuvauksessa on linkki myös Josun video. Niin käykää katsomassa se, pistäkää Josun kanava tilaukseen. Siellä on nyt jo hyviä videoita marssimiseen liittyen ja taatusti niitä tulee jatkossa sinne lisää. On mielenkiintoinen matka kohti Niimegenin marssia. Kandee seuraa. Mut joo, nyt mä menen tuohon autoon vielä nautiskelee yhden aamiaiseväs smörgarin ja sen jälkeen niin me heitellään varusteet niskaan ja lähdetään tohon suuntaan. Oh yeah. Ja sitä myös vielä piti sanomani, että Josuhan on siis sama henkilö, jonka kanssa käytiin täällä viime kesänä niin kokeilemassa, että sujuuko maraton tai taipuuko polkumaratoni aloittelijalta. Sama mies, eri varusteet. Kattokaa minkä smörgarin mä oon itselleni tehnyt. Mulla oli näitä 3, mä söin näitä jo 2 matkalla ja nyt mä syön viimeisen. Eväsleivät, se on fiksu liike. Oli retki mikä tahansa, niin on paljon fiksumpaa syödä omia eväitä, kun pysähtyy tonne johonkin kalliille aakkosasemalle, niin ostaa niitä kelmusämpylöitä. Vahva suositus. Mut joo, nyt mä heitän tän hetulaan ja sit jatketaan. Täällä mietitään kuvaamishommaa, mutta mikä tärkeintä, niin liikkeelle on päästy ja koko rykmentti on paikalla. Kyllä. Tästä se retki alkaa. Ja nyt ollaan heti ison kysymyksen äärellä. Kuten taisin tuossa aikaisemminkin jo sanoa, niin meillähän ei ole minkäänlaisia suunnitelmia. Niin seuraavaksi tuossa 100 metrin päästä pitäisi päättää, että lähdetäänkö me vasemmalle vai mennäänkö me suoraan. Jos mä menen vasemmalle, niin mennään suoraan. No niin, päätetty. Joo. Mennäänkö me myötäpäivään vai vastapäivään? Ihan oikeastaan, en mä tiedä. Lähdetäänkö vasemmalle? Lähdetään vasemmalle tällä kertaa. Joo, näin näitä retkiä suunnitellaan etukäteen viikkojen suunnittelu. Tässä se on se lopputulos. Nyt vasemmalle. Joo, ei tarvitse. Ja kun mun mielestä se on tyhmästi hiljaa. Joo. Kolme varttia, 3 kilometriä ja nyt just tultiin Lojukoskelle. Pidetään tässä varmaan semmonen pieni ryypyn mittainen tauko ja sit jatketaan matkaa. Ja mukavasti menee, on kyllä mukavaa hommaa. Ollaan höpötelty ja katsottu maisemia ja parannettu maailmaa ja höpötelty ja sen sellaista.
Mut joo, nyt kävellään tuohon eteenpäin. Siinä on muistaakseni pöydät, niin mennään siihen ryyppään ottamaan pienet huikut. Mulla ei oo tailwindia, mulla on ihan vaan siis itse tehtyä mehua ja toisessa vettä. Joo. Ei täällä pelkästään ryypätä, täällä syödään myös lakua, joka on niin kova, että mun hampaaseen ei pysty tähän. Voit sä puurastaa mun puolesta? Et sä ottanut niitä retkeilyhampaita mukaan. Nyt ollaan saapumassa legendaariselle sillalle. Tuli tuossa just puhetta, että sillä meidän viime kesän juoksuretkellä, niin tällä sillalla tai tämän sillan jälkeen niin alkoi ensimmäistä ja ei nyt ehkä viimeistä kertaa, mutta isommat ongelmat jäsenjillä juoksun suhteen. Katsotaan, alkaako se nyt mulla vai molemmilla? Ei muuta kuin sillä yli, että hei. Nyt oli melkoinen alamäki ja aivan umpijäässä. Ihan ei meinannut riittää tennarissa pito, vaikka on nastakengät, mutta alas päästiin. Kaikki hyvin. Matka jatkuu. Meillä olisi tästä vielä semmonen varovaisen arvion mukaan 0,5 kilometriä ja sen jälkeen pidetään kyllä kahvitauko. Tai toiset juo kahvia ja toiset on mehupoikia. Selvii sit tuolla tauolla, että kuka on kuka. Pidetään vähän jännitystä yllä. Retkikunta on saapunut Tervajärven parkkiin ja kuten tuossa äsken lupailin, niin se on perskahvit ja toiset juo mehut. On juuri näin. Onpa hyvää mehu. No niin, nyt mä mokasin. Mä juon siis lämmintä mummon mehua. Mä juon lämmintä mummon kahvia. Suolasin itseni tuossa hetki sitten. Mut joo, nyt mehun ja kahvin mittainen tauko ja sen jälkeen matka jatkuu. Aina semmonen, että kesät talvet mä juon sitä kylmää löppöpulloa. Joo. Se reissussakin kiptinen siellä. Joo. Mehut ja kahvit juotu. Check. Seuraava määränpää on Talas 600 metrin päässä. Siihen tuskin pysähytään, ei sitä tiedä. Ja sen jälkeen siitä on semmonen 1,7 kilsaa legendaariseen Mäkiään. Eli joo, tauko pidetty ja matka jatkuu. Ja noin retkikuntamme saapui juuri Mäkiään. Pidetään varmaan pieni juoma- ja energiatauko ja sen jälkeen niin jatketaan matkaa kohti Tuntematonta. Hyvinkin tarkkaa 3 tuntia ja mitä?
10 kilometriä. Mä oon kävelty 10 kilometriä. Joo. 3 tuntia ja melkein 10 kilsaa. Mulla on 9,7. Joo. Kyllä me ollaan taukomme ansaittu. Pikkasen nestettä ja energiaa ja sitten eteenpäin. Siellä taustalla näette nyt suomalaisen tubettajan työssään. Keskittyy äärimmäisesti suoritukseen. Mitä hän nyt tekee? Toi äijä kuvaa meitä. Tauko pidelty ja sinne jäi mäki ja taakke. Nyt me kävellään tästä muutamia kilometrejä tonne Lapinsalmen sillan viereen tulipaikalle ja pidetään siinä suurella todennäköisyydellä niin vähän pidempi tauko ja lyödään notskia tulille ja putkifinettä lämpeämään ja sen sellaista. Ja nyt me varmaan eksyttiin, eikä eksytty kuin tänne näin. Mut joo, matka jatkuu ja seuraavaksi on pienenä porkkanana ja palkintona niin rillaustauko. Ai että, ai että. Kireemmälle joutuu laittaa, kun on niin paljon pitoa jalassa ja kengässä, että meinaa niin sutia vaan kuin kenkän ylös. Siinä oli kootut selitykset ja nyt lyödään faktat sit videolle, niin nyt me on kohdattu täällä ensimmäiset oikein dramaattiset ongelmat. Täällä oikein jalan kengännauha aukesi. Joo, tällä kertaa pykää ei tullut kylään vielä. Aivan uskomatonta, mutta me saatiin itse sidottua ne nauhat. Me ei tarvittu tähän vanhempia avuksi. Me ollaan ihan niin tyhmän näköisiä, miltä me näytetään. Aivan. Ei tyhmän näköisiä, miltä näytetään. Nyt löytyi mielenkiintoinen, tai siis hieno paikka. Tästä virtaa vesi ja tässä on jäätä ihan älyttömästi. Vettä ja jäätä, onpa jännä. Ja siis hauskintahan tässä on, että meidän pitäisi päästä tonne yli. Tuu yli vaan, tuu ali vaan. Nyt ollaan pitkän, mutta epämukavan patikan päätteeksi päästä tänne. Mikä tää nyt oli? Sillan välittömään läheisyyteen. Kapiasalmi, Kapiaveden salmi tai joku sellainen. Seuraavaksi tosiaan niin varmaan tehdään Lapinsalmi. Tehdään siis tulet, eli toisin sanoen tehdään varmaan vähän klabea ja sen sellaista. Ei muuta kuin... Mennäänkö katsoa tuolta katoksesta? Se on varmaan paras paikka. Joo, kyllä. Tuntuu. On tämmönen hieno katos, voidaan mennä herkuttelemaan sinne, kun siellä ei ole ketään. Toi siltahan ei ole nyt käytössä, niin se vaikuttaa ilmiselvästi siihen, että täällä ei ole myöskään väkeä. Ja täällähän on valmiiksi vähän puitakin. Ai ei. Yritän nyt tässä näyttää ahkeralta. Ei tässä mene mikään läpi. Pitäisi olla kantopommi, että saisi valoja. Oli todella tiukkoja tilanteita, kun mun pinkki luottosytkäri ei toiminut, ei ollenkaan, eikä toimi vieläkään, mutta luojan kiitos, jäsen J löysi rinkastani tulukset, tulitikut. Nyt meillä on ainakin pieni tuli tossa ja koitetaan sitä tosta vähän elvyttää isommaksi, niin päästään rillaan. Kamera päällä. Tää reissu on edennyt siihen pisteeseen, että on pakko sanoa, että nyt olisi kamera päällä. Kattokaas mitä täältä seinät löytyy. Täällä on vessapaperi, tulitikkui ja sytkäri. Ihan loistavaa. Me annetaan niitä olla siinä. Me pärjättiin ilmankin. Notski tulilla. Makkarat paistumassa. Karjalan piirakat lämpimässä. Joten se on reppu maahan näköjään ja lämmintä kuppiin. Ei ole mikään kauhean kuuma keli, mutta onneksi on niinkin hieno keksintö kuin taukotakki. Ja nyt stuntti poikki, meidän makkarat palaa. Mehut juotu, makkarat syöty, Karjalan piirakoita nautiskeltu ja nyt vielä jälkkäriksi pikkumakee gym-patukka
joka on varastettu läheiseltä huoltajalta. Ei ole varastettu. Mut joo, ruokatauko pidetty. Kohta lyödään rinkat nippuun ja selkää ja lähdetään jatkaa matkaa vielä useammaksi tunniksi. Varmaan joku 3-4 tuntia ehkä. Aika näyttää. Ja niin myös me. Mut seuraavaksi lähdetään suuntaamaan näköalapaikalle, jonka nimeä mä en ikinä muista. En ikinä. Mutta otetaan siitä vaikka semmonen täky, että lähdetään selvittämään mikä sen nimi on. Mut nyt reppua selkää ja ukkoa liikkeelle. Liikkeelle päästy ja se paikka mihin me mennään, niin se on Katajavuori ja sinne on ihan kokonaiset 700 metriä. Me pystytään Mä en ehkä jaksa sinne asti, mutta katsotaan. Se on nyt jaksettava. Ei mun oo mikään pakko, mä voin leiriytyä tähän, paitsi jos mulla ei oo telttaa. Se on kyllä totta. Aika kylmäksi vetää, kun syö tossa lämmintä ja istuu. En mä tiedä kauan me oltiin me aika kauan paikoillaan, mutta kyllä se lämpö sieltä löytyy, kun lähdetään taas matkaamaan eteenpäin. Melkein 5 tuntia oltu jo täällä seikkailulla. Saatoin sanoa sen kyllä tuossa edellisessäkin, mutta ei se mitään. Toistus on teho. Joo. Jos äsken oli kylmä, niin ton porrastreenin jälkeen niin ei oo kyllä enää. Mut kohta se taas palkitsee. Ollaan ihan justiin tuolla näköalapaikalla, niin päästään fiilistelemään todella upeita maisemia. Katajavuori fiilistelty, sitten jatketaan taas matkaa ja seuraava kiintopiste on Kuuttis Channel. Eli näin suomalaisittain Kuutin kanava. Osuu siihen vähän jotain muutakin matkalle, mutta se on semmonen ikään kuin isompi seuraava paikka. Nyt tullaankin sellaiseen paikkaan, että saadaan varmaan ottaa tuolta Jäsen Jiltä noin narskuttimet jaloista ja se saa heittää ne mulle tänne alas. On meinaan pikkasen jäässä tää mäki. Mä voin antaa tästä esimakua, että miten tää mennään. Sitten on mun vuoro yrittää mennä VJ:n nastoilta. Ja nyt on sellainen juttu, että se miten mä pääsen tästä ylös, niin sen saatte käydä kattoo, kuulkaa Josun videolta. Hähähä. Se on mehu ja pienen energiamittainen breikki. Mutta minkä energia? Mun tekis vähän mieli syödä Snickers. En mä lähde sua tuomitsemaan. Hyvä. Meinaa, jos lähtisit, niin kakku olisi pitkä sun tiedoilla. Niin, se on kyllä totta, joo. Tiedän, mitä sinä tiedät. Joo, kyllä. Supossa varmaan oltais mielissään niistä tiedoista. Joo, siitä ei ehtoollisella selvittäisi. Niin, kyllä. Me käytiin Lapin reissulla Ruotsissa, niin löydettiin sieltä tämmösiä alusia. Aivan älyttömän hyvä. Menee pieneen tilaan ja sitten kun se avaa, niin se on just perseen kokoinen. Todella hyvä tällaisilla retkillä. Tässä on karhun kuva. Tää sopii karhun kierroksille. En mä tiedä mikä tää on. Onko tää partioaitta? En tiedä. Joku. Mutta hyvä.
nyt mä laitan sen tänne reppuun ja termarin perään ja sitten me lähdetään jatkaa tätä jotosta. Tässähän on 6 tuntia ja 15 kilsaa noin pyöreästi kasassa. Ja se ei, kuulkaa, se ei meille riitä. Jes, nyt se nakki piiloon. Next stop, Kuuttis Channel, 1,2 kilsa. Sinne siis. Ja kyllä, paikkana Kuuttis Channel, täällä ollaan. Nyt me otetaan tässä ihan snadi luova tauko. Ja sen jälkeen lähdetään kohti Mustavuoren näköalatornia. Varovaisen arvion mukaan ehkä 10 minuuttia tässä oltu paikallaan ja kikkailtu ja mä oon aivan jäässä. Täällä on yllättävän kylmä. Täällä tuulee jonkun verran ja varmaan ehkä pakkasta tullut pikkasen, mutta kylmä on, todella kylmä. Näpit jäätyy. Ja ei ole hanskoja. On mulla repussa, mutta ei ole tarvinnut. Tuosta kun lähtee liikkeelle, niin tulee taas lämmin. Aivan. Sä ootko sen edellä käynyt? Nää aikaa. Seitsemän tuntia ja melkein 17 kilsaa. Niin nyt tuli ensimmäisen kerran semmonen pieni hetkellinen, että nyt tää kyllä rupeisi jo riittää fiilis. Mut ei se tarkoita sitä, että tää riittäisi. Ei. Mut semmonen fiilis tuli. Niin ajattelin jakaa sen teidän iloksinne. Mut en mä nyt sit taas toisaalta tiedä, jos täällä on 7 tuntia melskannut, niin kai se voi olla ihan luonnollistakin, että tulee hetkellisesti semmonen fiilis. On todellakin. Kaikki mäet loppuu kävelemällä. Täällä kiivetään koko päivän ja reissu isointa ja raskainta mäkeä tänne Mustavuoren huipulle. Kovaa hommaa. Meillä on joku varmaan 600 nousumetriä jo tänään plakkarissa ja kyllä se alkaa pikkasen tuntuukin. Ei nyt hirveästi, mutta vähän. Itse kullekin. Niin. Kyllä mä ainakin itse sanoisin, että tässä ei ole mitään järkeä, mutta eihän näissä hommissa koskaan ole. Se on kun meikäläisen kanssa lähtee, niin se on pelkkää ylämäki. Joo, niin on. Just näin. Noin muuten se elämä onkin ollut sitten pelkkää alamäkeä. No onhan se kiva, että edes joskus nousee. Kyllä. Huipulla tuulee, täällä ollaan. Ja tää on Mustalamminvuoren näköalatorni. Herran Jumala, oli pitkä ja vaikea tänään. Mut täällä ollaan ja saatiin vielä jopa vähän valoa. Ei oo ihan pimeitä. Nyt pidetään tässä ihan snadi tauko, juodaan viimeiset lämpimät pulloista ja mietitään, että mitä, minne ja minkä takia. Seitsemän ja puoli tuntia takana edelleen on mehu mukavan lämmintä. Kyllä kelpaa. On tää nätti. En ole varma, onko muistanut sanoa, mutta aivan järjettömän hieno retki ollut kyllä tänään. Aivan siis. Ihan prima. Näitä lisää. Kiireettömiä, rauhallisia, pitkiä seikkailuita. Ihan parasta. Mä oon vihannut joka hetki. Mulla on toi sama. Äiti mut tänne pakotti. Joo. Lämpöset juotu, maisemat kateltu ja pikapalaveri pidetty. Päädyttiin sellaiseen ratkaisuun, että lähdetään tosta suht lyhintä tietä kohti majoitusta, eli Tolosen taloa. Se mitä se käytännössä tarkoittaa, niin en ole ihan varma itekään. Mut kyllä tästä nyt varmaan vielä semmonen
tunti helpostikin menee. Kello on nyt ilta 6, meillä on 7,5 tuntia takana. Niin se tarkoittaa sitä, että me ollaan 7 jälkeen majoituksessa. Niin sit siinä jää vielä jonkun verran niin aikaa duunailla safkaa ja peseytyä ja jauhaa jerryä, niin ei me ihan liian myöhäiseksi. Eli se on sauvat käteen ja majoitusta kohde. Joo, en tiedä, ei varmaan näy mitään, mutta ei se haittaa. Meillä on varmaan joku arviolta 2 kilometriä majoitukseen ja me patikoidaan täällä pimeässä niin ylivoimaisesti päivän huonointa polkua. Oli kiva saada tämmönen loppuvastus tähän hommaan. Ja siis meillä on kyllä otsalamputkin, mutta täällä ei ole vielä... No tää on ihan rajoilla, että kannattaisiko laittaa otsalampu, mutta vielä tässä on nähnyt. Mut joo, reilu pari kilsaa ehkä arviolta matkaa ja sen jälkeen päästään pastakattiloiden äärelle. Mutta meininki on hyvä. Meininki on hyvä, se on tärkeintä kyllä. Kyllä. Siitä me ei ole koskaan tingitty. Ei. Paitsi viime reissulla. Aivan. Ei varmaan taaskaan näy yhtään mitään, mutta täällä me ollaan keskellä metsää, 1,6 kilometriä vielä matkaa perille ja viimeistä lakun mittaista taukoa ja sitten otetaan, ei voi sanoa loppukiri kun mennään rauhassa, mutta jotain sinne päin. Nautiskellaan loppumatta. Nautitaan. Ai sukulaku, on muuten hyvä. No niin, perille päästy. Teki mieli sanoa vihdoin ja viimein, mutta ehkä se on vähän väärä termi, ei meillä tuolla mikään kiire ollut. Meillä oli kyllä ihan hauskaa loppuun asti. Oli tosi siisti mennä toi viimeinen ehkä pikkasen reilu tuntini tuolla pimeässä otsalampun kanssa. Ja kuten sanottukin, niin sieltä ei hirveästi pystynyt kuvaan, mutta jotain nyt kuitenkin. Nyt ollaan tässä Tolosen talolla, haettiin autosta tavarat ja vähän vaihdettiin vaatteita ja tuolla köökin puolella niin pastat tulilla, eli seuraavaksi syödään ja sitten sen jälkeen on retkisuihkut tuossa säkkipimeässä ulkona ja sitten me siirrytäänkin parantelemaan maailmaa. Mutta mä kuulkaa, päättelen tämän videon tähän. Hieno homma, jos jaksoit patikoida matkassa koko matkassa. Ja nyt otetaan sen verran takaspäin, että mitä me saatiin tänään aikaiseksi. No mehän saatiin 8 tuntia 52 minuuttia, 22,7 kilometriä ja 775 nousumetriä. Todella hyvä. Aivan mieletön. Jes. Mut joo, nyt menee sanat niin solmuun, että mä lähden tonne keittiöön keittelemään pastaa, niin ei muuta kuin nähdään seuraavalla videolla. Se on moro.